Tämän viikonlopun musiikkitapahtumat vetivät kymmeniä tuhansia kävijöitä eri puolilla Suomea. Esimerkiksi Seinäjoen provinssissa kävi 3 päivän aikana yhteensä 65 000 ihmistä ja legendaarisen Guns N' Rosesin konserttiin Hämeenlinnaan kerääntyi eilen illalla 55 000 fania. Helsingin metallifestivaali Tuska teki eilen yleisöennätyksen pääesiintyjänään Suomen kansainvälisesti menestyneen yhtye HIM. Pohjoismaiden suurimman metallimusiikin festivaalin Tuskan lauantai-päivä oli loppuun myyty. Illan pimetessä Suvilahden lähes 15 000 kuulijalle konsertoi pitkää uransa lopettava HIM. On se pitkä aika yli 4. vuotta oltu kimpassa orkesterin kanssa. Mulla on kasvettu noin koulukavereita suurin osa jäbistä ja tunnettu niin kuin Mikkelkin ja Linde tuntunut siinä 10-vuotiaasta asti. Ja tuntuu vaan silti, kun tämä tie on käyty loppuun. Et aika moni se menee siihen pisteeseen, vähän niin kuin ihmissuhteessa. Et kattilat alkaa lentelee ikkunoiden läpi ja sit vasta tajutaan lopettaa. Niin me yritetään tehdä se vähän etukäteen. HIM on Suomen kansainvälisesti menestyneen yhtye. Vuonna 2005 julkaistu Dark Light oli ensimmäinen Yhdysvalloissa kultalevyrajan rikkonut suomalaisalbumi. Ville Valo uskoo, että pysähtyy kunnolla miettimään uransa vasta keinutuolissa. Tämä on aika pitkälti sitä, mitä unelmoin, että varmaan sitä. Että ei sanota, että mennyt niin monta asiaa niin oikein, että ei viitti alkaa keskittymään niihin väärin menneisiin juttuihin. 40-vuotias Valo on viime vuosina julkaissut myös soolomateriaalia ja tehnyt erilaisia yhteistyöprojekteja. Vielä hän ei osaa tarkentaa, mitä HIMin jälkeen on luvassa. Mä yritän pysyä liikkeellä. Mä aika paljon musaa, kaikkia projekteja, kaikki idiksiä, mitä voisi pähkäillä, mutta nyt ei ole aika niihin, vaan nyt on aika keskittyä tähän HIM-hommaan. Mut paikalle ei kansu jäädä, sitä on mulle lääkärit suositelleet. 2 viikon päästä HIM nähdään tuurissa ja marras-joulukuussa on edessä viimeinen ulkomaan kiertue. Vielä ei tiedetä, missä HIMin tarina päättyy. Valon toiveena on lopettaa Suomessa. Se on kiva nyt, että voi tavallaan laulaen kunnioittaa sitä 400-vuotta ja olla siellä tippalinssissä välillä ja välillä ei. Mun niin kuin semmoinen syvä henkilökohtainen toive olisi, että olisi ihanaa, että HIMin viimeinen sävel kuuluisi Tavastian lavalta ensimmäisenä päivänä ensi vuotta. Mutta se jääköön nähtäväksi.